Smileless ilmestyi vuonna 2021, niin milloin ja millaisin niin kuin ideoin lähditte tätä We Must Leave You-levyä tekemään? Oikeastaan siinä kävi sille aika poikkeuksellinen juttu, että yleensä sen jälkeen, kun ollaan levy saatu purkkiin, niin sen jälkeen on aika pitkäkin aika, että ei oikein niin kuin välttämättä uutta materiaalia lähde syntymään. Ja tuon Smilesin jälkeen oikeastaan niin kuin heti alkoi tulee uusia ideoita. Ei nyt välttämättä ihan mitään niin kuin viimeisteltyä biisejä tai muuta, mutta ideoita lähti tulee ja niitä tuossa sitten sattuneesta syystä ehittiin sit vähän hauduttelemaan pidempäänkin, mutta siinä ei ollut oikeastaan semmoista, eikä silleen niin kuin lähdetty myöskään niin kuin hakemaan mitään tiettyä soundia tai mitään sellaista, että aina mennään sen ehdoilla, että millaista materiaalia nyt sattuu vaan tulemaan, niin katsotaan sitten sen mukaan, että mitkä jutut sopii yhteen ja mitkä ei. Mitä sä sanoisit, että vaikuttiko tämä pandemia-aika jotenkin tähän levyyn? Varmaan monellakin tapaa, mutta kyllä se meille oli ainakin ihan semmoista positiivista aikaa. Et semmoinen sosiaalisista piireistä erossa pysyminen, niin ei ole meille mitenkään kauhean vaikeaa. Sitten sai ihan niin kuin rauhassa tehdä sitä, mitä niin kuin, tai mistä eniten tykkää, eli se niin kuin ihan sen itse musiikin tekeminen. Mainitsit tuossa, että ei lähdetty hirveästi miettimään sitä soundia etukäteen, mutta teidän toi soundi on kuitenkin muuttunut tässä aikojen saatossa, niin miten sä itse näette ton soundin kehittymisen vaikka sieltä ihan Good Timesilta tähän päivään? Se on niin kuin kehittynyt, että se on mun mielestä, me nyt ollaan niin kuin kohta 15 vuotta tätä tehty, niin kyllä se mun mielestä olisi aika tylsää, jos ei mihinkään kehittyisi tai niin kuin muuttuisi, tai tuossa meilläkin kuitenkin on sitten jäseniäkin vaihtunut ja kaikkea, niin kaikki tuo aina niin kuin uusia juttuja sinne mukaan ja uusia ideoita ja uusia tapoja tehdä ja se oikeastaan se, mistä niin kuin bändi lähti silloin, niin silloin haluttiin tehdä niin kuin suht uskollisesti semmoista niin kuin 90-lukuhenkistä noise rockki juttua, joka sitten oikeastaan sit saavutti sen niin kuin pisteen jossain vaiheessa, että ei ole mitään niin kuin järkeä enää pysyy vaan niin kuin semmoisena tietyn genren bändinä tai muuta, koska me kuitenkin niin kuin kaikki kuunnellaan tosi paljon kaikkea erilaista musiikkia ja vaikutteita tuli toki jo siihen niin kuin ihan siihen niin kuin noise rockiinkin vaikutteita muuallakin, mutta sitten jossain vaiheessa tuli vaan semmoinen fiilis, että miksi niin kuin rajoittaa itseänsä tällä tavalla, kun pystytään tekemään muutakin. Ja sitä ollaan sitten viety aina sen verran eteenpäin, mihin se visio on kantanut. Ehkä ollaan niin kuin pisimmälle päädytty tällä uusimmalla levyllä. Miten te nykyään niin kirjoitatte musiikkia, että onko se muuttunut tässä ajan myötä? Se on oikeastaan pysynyt aika samanlaisena. Mä oon siitä hommasta niin kuin päävastuussa. Et oikeastaan voisi sanoa, että se, niin kuin se biisien semmoinen ihan se niin kuin semmoinen perusranka tulee aina multa, ja mulla on niin kuin semmoinen tietty idea, että mitä siinä biisissä tapahtuu, mutta sitten siellä on niin kuin muilla
muilla jäsenillä on sitten vapaat kädet siihen ideoida ja tuoda omia sovituksia ja omia tapojaan se toteuttaa, niin siitä se mun mielestä varsinkin nyt uusimmalla levyllä niin ollaan siinä hommassa onnistuttu mun mielestä tosi hyvin, että ehittiin tai kaikki ehti sitä omaa osuuttaan hiomaan aika hyvin ja ehittiin kokeilemaan juttuja. Mutta et sinänsä se tapa on aika pitkälti se sama, mikä se on aina ollut. Että me ei olla semmoinen jami-bändi, että me mentäisiin vetämään 3 tunnin jamit ja sitten sieltä poimitaan jotkut parhaat palat. Voin sanoa, että se olisi kammottavaa, jos niistä ruvettaisiin poimimaan jotain. Mainitsitkin tuossa, että näitä 7 biisiä sai kypsytellä ihan rauhassa, niin kertoisitko vaikka yhdestä biisistä vähän taustatarinaa, että miten yksi biisi tälle levylle päätyi? Minkähän sieltä nyt sitten poimisi? Se on varmaan niin kuin sanoisin, että Tiny Golden Murder oli varmaan eka, tai ainakin ensimmäisten joukossa, mitä tuli levylle. Onko siitä nyt mitään semmoista sen ihmeempää anekdoottia heittää. Mutta oikeastaan siellä on varmaan, meillä oli alun perin vähän ajatuksena, että jos tämä olisikin mini-LP, ja että se olisi 5 biisiä. Mutta sitten kun materiaali alkoikin tuntua niin hyvältä, että ei ehkä kannata heittää sitä hukkaa, vaan semmoisena jo näin välityönä, niin päätettiin, että tehdään sinne sitten 2 biisiä lisää. Muistaakseni siinä vaiheessa oli jo ehkä, olisiko ollut studiokin varattu. Mutta sitten sinne tuli Trespassing ja sitten levy viimeinen biisi Valedictory, jotka ei nyt sinänsä tuntunut, että ne olisi kauheassa kiireessä tehty, mutta tuli semmoisen pienen paineen alla, kun tiesi, että nämä olisi nyt tehtävä, että saadaan ne siihen levylle. Ja mutta sitten taas jostain oudosta syystä niistä tuli ainakin aika monen mielestä levyn parhaimmistoa, ja itse tykkään niistä kyllä kans tosi paljon, että niistä niihin tuli ehkä sitten semmoinen oma vibansa. En tiedä sen takia, että ne on jonkinlaisessa paineessa tehty tai muuta, mutta jostain syystä. Jos mennään hetkeksi vähän Throatin ulkopuolelle, niin miten sä näet tämän Turun vaihtoehtomusiikin kentän tällä hetkellä vähän niin kuin pandemian jälkeen? Nyt täytyy myöntää, että mä en ole mitenkään kauhean ajan tasalla siitä, mitä kaikkea täällä tapahtuu, mutta käsittääkseni on niin kuin ihan silleen suht virkeää bänditoimintaa, ja varmaan niin kuin muillakin tai muissakin musagenreissä on paljon tekijöitä nyt niin kuin aktiivisena, ja on tuossa nyt ilmeisesti vähän niin kuin jonkunlaista toivoa tuolla keikkarintamallakin taas kaupunkiin tullut, että aika pitkään siinä oli, että ei täällä ollut niin kuin oikeastaan semmoiselle astetta pienemmän bändin tai bändien niin kuin keikkapaikoiksi, niin ei täällä ollut mitään varmaan niin kuin, tuntuu, että niin kuin useampaan vuoteen sitten, kun meni TVO ja tämmöiset niin kuin matalan kynnyksen paikat meni kiinni, niin nyt on ehkä pientä valoa tunnelin päässä sen osalta, mutta et eiköhän nekin joku onnistu pilaamaan sitten jossain vaiheessa. Niin se aika usein täällä menee. Niin kuin sanoitkin, niin Throatin
tarinaa on nähty jo semmoinen melkein 15 vuotta, niin millainen syntytarina bändillä on, että miten kaikki alkoi? No se menee niin kuin sinne jonnekin 2009 on perustettu. Mä sanoisin, että 2008 kieppeillä meidän toisen kitaristin kanssa vietettiin kosteita iltoja tuommoisen 90-luku musan parissa ja niin kun ihmeteltiin vaan sitä, miksei täällä kukaan niin kun soita tämmöistä musaa, että tämähän on niin kun, tätä niin kun mielellään näkisi livenä ja tätä mielellään soittaisi ja siitä se, niin kun se ajatus sitten oikeastaan lähti, että sitten päätettiin, että no aletaan sitten tekemään ja siinä meni jonkun aikaa, että sitten saatiin jotain vähän niin kuin biisejä kasaan ja ehkä jotain ideoita ääniteltyä ja ennen kuin sitten saatiin niin kuin loppukokoonpano siihen mukaan. Ja oikeastaan sen jälkeen onkin sitten niin kuin tehty ihan tauotta, että ei meillä ole niin kuin mitään semmoisia oikeastaan niin kuin mitään pidempiä breikkejä ollut missään vaiheessa, että vaikka ei nyt oltaisi välttämättä niin kuin keikoilla oltu koko aikaa tai muuta, niin koko ajan ollaan niin kuin tehty se kohta 15 vuotta tässä. Jos puhuttiin tuossa tämän hetken skenestä, niin mitkä on sitten ehkä päällimmäisiä muistoja sieltä ihan ekoilta vuosilta, että millainen Turun skene silloin oli? No silloin oli vielä semmoinen, niin kuin, varsinkin niin kuin vanha TVO oli silloin niin kuin tosi olennainen paikka. Et siellä kävi niinku, no laidasta laitaa bändejä. Kävi paljon niinku ulkomailta bändejä, varsinkin niinku sit punkkipohjaista kamaa kävi niinku tosi paljon. Jonkun verran metallia ja sitten niinku konemusaa ja ihan niinku laidasta laitaa. Ja oikeastaan siellä tuli myös käytyä niinku laidasta laitaa keikoilla, et ei ollut oikein niinku mitään. Et siellä sitä vaan niinku pääsin näkemään niin sinne. Ja tietysti kaikki tuommoinen niinku sitten silloin oli vielä jossain määrin kaikki toi tuommoinen noise ja industrial juttu oli myöskin niin kuin silloin mukana siellä ympyröissä. En mä osaa verrata, siinä on ehkä varmaan niin kuin sukupolvi, jos toinenkin vaihtunut jo niistä ajoista niin kuin Turun skenessä, mutta kyllä ne niin kuin tavallaan oli semmoisia ihan mukavia aikoja, että silloin jotenkin se tuntui semmoiselta mielenkiintoiselta se meininki, että kun pääsi näkemään kuitenkin aika, niin kuin, aika laajalla skaalalla sitä tekemistä ja varmaan aika moni bändejä, mitkä sitten on niin kuin myöhemmin ehkä siirtynyt vähän isommille lavoille tai lopettanut tai jotain, mutta pääsin näkemään niin monia aika hienoja bändejä semmoisessa ympäristössä, mikä oli niin kuin mun mielestä aika semmoinen täydellinen tuommoisen niin kuin underground-musan kokemiselle, että semmoinen sopivan pieni kellari ja bändi soittaa samalla tasolla kuin yleisö, niin se on aika semmoinen ideaali. Kyllähän se TVO Sosis oli aika sellainen täydellinen mesta kyllä Joo. silloin entisaikaa. Mutta jos katsotaan vähän tulevaisuuteen, niin miltä toi Throatin tulevaisuus tuntuu, että tuolla uuden levyllä on vähän pahaenteinen nimi, mutta nähdään vielä seuraavat 14 vuotta Throatia. En uskalla lähteä semmoisia lupaamaan. Ainakin nyt tehdään niin kuin sit keikkoja tämän levyn tiimoilta tässä yritetään, että saataisiin ensi vuodelle vähän niin kuin ehkä reilumminkin sitten sitä keikkaa. Mielellään tietysti ihan ulkomaillakin taas pääsisi käymään. Mutta ei ole
ei ole varsinaisesti mitään semmoista vielä, mitä nyt pystyy tässä niin kuin lähteä leuhottamaan tai muuta. Että mutta et sit sen siitä edespäin niin tulevaisuutta en osaa sanoa vielä, että jätetään nyt jäähyväiset ensin ja katsotaan sitten.